Eipä hei hyvät naiset ja herrat ja huonot kanssa ihan samalla tavalla. Sanotaan näin, että niin huolimaton nainen. Minä olen ovepeli Fallout 4. Ja sulla on erinomainen varhainen vuorokauden aika nimittäin. Sä oot mukaan. Eilen mentiin Fallout 4 läpi. Ja eikö jatketa siitä mihin jäätiin. Pistä sinä omalla elopaikalla ja kommentti sitten kun kerkeet ja haluat. Jatketaan me siitä mihin viimeksi jäätiin. Yritettiin nimittäin löytää ulos täältä laitoksesta, mistä me löydettiin legendaarinen tuplaharja, mikä on ollut lähinnä semmoinen niin kuin meemi tällä kanavalla pitkään. Miettikää, jos olisi jollakin ihmisellä 2 harjaa, että olisi vähän niin kuin, mikä se olisi harjamuska. Ei ne hyviä vitsejä ollut, mutta kyllähän te tiedätte sisäpiiri. No niin. Mihin me nyt hämähäkkimiehenä niin saavut? Onko tämä nyt se alempi kerros, vai onko täällä jotain vielä lisää luuttia? Out of order. Kiitos. Se töpseli kuitenkin, jos tarvii ladata. Mitä nyt ihmiset lattailee yleensä töpselistä? En minä tiedä, mä lattaa yleensä netistä. Ainakin täällä on kassakaappi. Onkohan se vaan tavallinen kaappi? Ja on naamioitu kassakaapissa. Take everything. Leave nothing enemmänkin. Mutta teknisesti ottaen se on sama asia. Minusta tuntuu, että mä en hirveän ennen, niin mulla oli vähän vähäinen motivaatio luuttailla tätä mestaa, kun mä näin, kun se tipahti siitä. Se olisi uskomaton painajainen. Kerran Raffi, kun oli pentu, se oli ollut mulla yli 2 viikkoa varmaan. Säikähisi, että se pihalla olisi tippunut, tai siis, että se olisi voinut tippua semmoiselta korkealta tasolta pihalla. Tai niin kuin talon pihassa oli korkeusero, ei se ihmiselle paljon, mutta koiranpennulle. Ja sitten kun mä tajusin liian myöhään, että siinä ei ollut mitään aitaa tai estettä, kun se koira oli siinä vieressä. Tuli jonkin verran kiire lähteä siihen suuntaan, mutta tehdään se niin, että se koira ei lähde leikkimielessä niin juoksee samaan suuntaan, kun se innostuu ja lähtee niin ottaa vähän niin ennakkoa, ettei se juokse siitä alas. Koirilla on paskempi syvyysnäkö, mulla on joku kertonut, ja pennuilla ei aivoja ollenkaan. Millä ei tee se yllättäväkin. Mutta kuitenkin niin se säikäytti. Ja nyt minä näin, kun koira tipahti mun naamaa estä tänne. Vaikka mä näen, että se on kunnossa, niin silti alasin. On hirveä muista. Mut semmoista se on. Mut se oli vain säikäytys onneksi, eikä kauhean muista. Oikeesti kauhean muista on se, kun Raffi karkasi. Onneksi se ei mennyt kuin niinku talon taakse. Ja se oli siellä, mutta ei se ole niin vakuuttava tarina. Mitä? Ei me haluta mihinkään ylös, kun me halutaan ulos. No. Niin. On Jeesus nauli. Nykyään käytetään tosi vähän sanaa naulit ylipäätään missä. Mutta Raffi karkasi ovesta ulos ja sillä ei ollut valijat päällä ja sitten juoksi talon taakse ja mä kävin hakkeensa siellä. Mutta minun piti välissä laittaa kengät jalkaan, niin mä ei ahista. Se oli ilman pantaa. Valjaita ulkona. Ja sehän olisi voinut lähteä vaikka mihin, mutta se ei onneksi mennyt. Sitten se säkätti. Mutta onneksi oli taas kerran semmoinen ympäristö, että siinä ei ollut mitään isoa tietä tai semmoista. Silti. Mä takia pitäisi olla hetkessä eikä menneessä. No, kaparturina. Sen lisäksi, että tässä on ihan uskomattoman pitkä lattaustauko, niin kuin todella paljon pidempi kuin tämä oli oikeasti.
niin se hissimatka sinne ylös on vielä toinen mokoma, koska siinä oli se loppu. Jotenkin huipennus ja niin näkyy edelleen tämä menee tällä, että kattokaa miten eeppinen hissi ajalla. Niin tätä oli vähintään saman verran sinne ylös ja takaisin alas. Ja uusi samanlainen lattausta. Ja minä säästin teet siltä kaikelta. Ja silmänkätä tempun, niin mä ollaankin jo matkalla alaspäin, vaan näköjään. Se nyt kiirettä läpi mennyt maailmassa, mutta silti. Otas nyt totta varten meitä. Sitä on varmaan joku potkinut täysiä monille lapsille. En tiedä miten ihmiset tulee tuon. Noniin. Tosta onko. Olisin voinut skipata tähän. Mielestäni se nyt on skipi. Noniin. Mä lasken APC, niin se on ollut. A, B, C. Ei, tää ei tunnista. Se sanotaan, että pitää numeroilla. 1, 2, 3. Kyllä on tarkkaa. Niin kirjaimista ei mitään. No takia me tarvitaan tekoälyä todellisuudessa. No mitä mä nyt teen? Varmaan joku hitto kusi jossakin niinku. Mennään tuonne. Se on vaan kustaa. Mä haluan haistella sitä. No, täällä on ammuksia jassa. Varmaan joku kussun näin. Ei se haittaa. Hyvä koiraliha. Keksitään sulle kauniimpi nimi tuosta johdosta. Hey boy, you know any tricks? Tuonne kokeittaa trikki. Ehkä sun nimi voisi olla Trick. Ei se kuulostaa. Se tarkemmin ajattelee asiaa. Hei, meillä on Strength Bobblehead. Sitten mikä meiltä vielä puuttuu. Me pitäisi käydä tutkimassa paikka, mitä me käytiin. Ja se Vault 88 ja Vault 88 tuli vielä Vault 81. Se me kanssa käytiin. No, eiköhän me mennä kuitenkin Hangman's Alleylle ihan aikaa. Hangman's Alley. Snickelback. Ai sori, ei mun ole tarkoitus teitä tappaa. Sori. Mutta nyt kun ottaisin, niin sama hinta. Who's the fucking fuck? Nyt siellä on vielä mutaan. Ai se oli koira. No hei, jos alkaa koiraksi tämmöisessä maailmassa, niin kyllä itse tietää mihin alkaa. Jos haluat olla joku muu, niin on vaikka joku 1700-luvulla joku hanhi. Ja kukka ei ammu sen kiväärin. Jos haluat varman päälle olla, niin 1672 vuonna. Ja jonkinnäköinen antilo. Niin ei varmasti kivääriä siellä vielä nähty. Näköjään me ei nyt muisteta, että missä suunnassa on Hangman's Alley, koska me ollaan noissa itse. Uissitään jokeen. No. Steam Overlay ohjelmassa Ankselsteitä edellä. Mä yritin valottaa uimavalon päälle, mutta eikä tehdä se ole semmoista tietenkin olemassa. Missä viskasi? Eikö väärä? Eikä oo viskannut! No. No niin. Aina pitää delfinaarioksi maalautua, kun menee. No niin, se on tutun näköinen piippu. Harmi, että mä en tiedä yhtään, missä päin se on. Mutta mä tiedän, että mä oon nähnyt tuon näköisen piipun ennenkin. Ei ihan joka vaan, että missä päin. Mitä?
En mä väittänyt, että siitä on apua. Että se on silleen hyvä asia, että se on tutun näköinen. Piippuissa oli vaan fakta, minkä mä totesin, että tuo piippu on tutun näköinen. Kunhan tässä uijassa, niin rupaattelen. Tai varoa, ettei mene tässä jotain syöpävettä suuhun. Eikä niinku ole tarkoitus laukata kettä syöpävesikauppia tai tämmösiä. Ei ne oikein ite arvosta. No niin. Sitten. Miettikää vaikka suklaamonneja, ne on lystikkeitä elämää. Hei. Strength Popplehead. Strength Popplehead. Ei take. Eikö mä voi enää niinku olla vuorovaikutuksessa tämän kanssa, kun tämä on niin täynnä. Kattokaa. Kahta vailee. Ei ole ihan kompleet, mutta mä löytiköhän me mitään lehtiä. Ei ole kyllä löyty tällä välillä. Inventory. Tarkistaa kuolasta. Ne ei kyllä näitä ehkä. Mutta mä oon ihan varma, että hitataan lagittaa tämä. Lagiluut. Assultaan. Joka kerta se haluaa tuosta varmistaa. Ethän varmasti kerro kellekään sitä, me puhuttiin aikaisemmin. Mulla ei kiinnosta pätkääkään. En kerro. Luuletko näyttää nyt joku kiinnostava puheenaihe? Tiedätkö sen Hancocksen koulin? Se oli ennen Good Neighborissa pormestari. Mitä? Mistä se puhuu? Hancock, se kouli. Kouli? Niin, joka oli Good Neighborin pormestari. Mikä hitto se on? Ai Hancock. Ei kun, mikä se oli se Neighbori? Good Neighbor, se kylä tuolla. Se, missä on koulupormestari, tai oli ennen. Yhtään tiedä, mistä sä puhuu. Anna olla koko juttu. Ei, kerro vaan. Mä haluan tietää. Ei. Unohda koko homma. Rakastellaan nyt. Hei. Mulla oli semmonen haju, että tässä olisi ollut se vauhtivirsi. Tuolla. Aatonromusta voi haistaa. Sillä on laukepupi tähän. Mä käytiin täällä silloin ja täällä oli joku se äijä, joka veti metkua siellä hemmetin luolassa ja sitten niillä oli jotakin niitä voimaongelmia ja mitäs kaikkea siinä on. Mä muistan, että meidän karisma ei silloin riittänyt. Eikö lähdettikö me etsimään jotakin? En minä muista, mitä se tapahtuu, mutta kesken se on jäänyt. Niin kuin sanonko kenen kasvatus. Ei nyt tehdä kunnallispolitiikkaa tästäkin. Tämä on saman pohjaratkaisu jossain toisessa. Hi. So, we got a new visitor today. Don't say anything. En minä oo I'd love to be out there. It's pretty Sinä et pärjää. Kato minua ja kato sinua. Yeah, that's the Voitko pitää näitä laseja päässä ilman, että näytät naurettavalta? Se päivä kun pystyt siihen, niin voit lähteä haistamaan tuosta ulkoilmaa, tuosta ovenraosta. Ja vaikka sille puukosta varmasti heti kun teet sen, niin se ei välttämättä ole tappava isku. Jos puukuttaa silmään, niin nämä lasit voi pelastaa henki. Hard work pays off, and you guys are maintaining the vault, right? Niin. trying to at least. They say Nuoriso people välttöilee have us vaikeammin töihin. working around the clock these days. Structurally, I guess 81 is still pretty sound. Well, I don't want to keep you. Someday, I'll make it out there. Kuulehan poika. Pysyhän äitisi emättimessä, jos pystyt vielä, mutta jos et pysty, niin helmossa. Hei. Yeah. Oikein kuulostaa yhtä vastaamista. Näin sulla on. Tuleeko täällä kaikki nyt ruuaa? Looking for a meal? See Maria. She runs the Sunshine Diner in the atrium. Ai täälläkö? Oliko tämä se huone, mistä sä puhuit? Täällä missä ei ole valoja. Se korjuu paras paikka. Lakaa sen tässä vaan. Lololololol. Tururururu. Kyllä menee ihan mihin vaan. Ei, me ollaan eri tyyppi kuin se äskeinen siivoja, jolla oli kanssa samanlainen koira. Hei, siivojan koira, älä tätä samaa hissi. Lähellä.
tiukka paikka sanoa. Arttu, kun ensimmäisen kerran kyllä te tiedätte mitä koittaa. No niin. Kaikkea ei tarvitse sanoa ääneen, kun joskus voi vaan... Työn tässä on asia suoraan Anukseen. No, siinäpä se. Mä katsoin, että onko Gary uudelleen, mutta se olikin Helmut. Aivan eri tyyppi. Mä olin niitä kauppiaiden kauppaa. Paikallinen porvari täällä keuli. Kähtokaa. Mulla on kertynyt vähän painoa, kun on varaa syödä. Meikä kuitenkin tämän paikan harjaa omistaja ja tälleen. Se olisi käyttänyt onnenkaluna tuota harjaa. Ja mahdollisesti kaluna muutenkin. Sekin on yksi teknologia, mitä voi yrittää. Mutta vaan muistaa kunnolla laittaa mehiläisvahhaa siihen mielelle, että tummelia tai floraa, että ei tuu tikkuja väärään paikkaan. Oikean paikkaan jos laittaa, niin voi tietenkin joku halutakin. Mutta se turtlasesta. Thanks, Horatio. I love it. I didn't think I'd ever make it in with the hours. Perfect. Justiinsa sanottu, että ei uusia lehtiä. Montakohan sattaa lehtiä tässä pelissä? Olisikohan kova homma kerätä ne kaikki? Saisi hyvän striimisari. Tai ei ehkä hyvää, mutta... Ehkä Twitchissä kaikki tee just jotain tämmöisiä järjettömiä haasteita, mihin mennään kuin 17 kuukautta tehdä. Ihmiset sitten seuraa niitä. Tai on seurannut ehkä minun tapauksessa. Saanko minä kampausta? Niinku, se ei edes sanonut, se ei edes kattonut meitä, se ei edes sakottanut. Enää kaikki käyttäytyy niin kuin me ei olisi ennen Sorry ollut. about the maintenance. It never ends these days. Work never ends in Voltaic. No niin, minä olen kuullut. Täälläkö se on se overseer? Sen toimisto yleensä pitäisi olla tuollahan se. Sillä, että näkee kaikki muu. Moro, meillä on Aaron's cat managed to get out of the vault. Meillä on varattu aika. Long out there in the common. Officer. Dr. Pensky runs a hydroponics lab. Jos puhut ihan niinku keskitty sun työ. No mennään itse sisään. Alkaa puhua jostain Penskistä yhtäkkiä. En minä tiedä mikä se on. Kuulostaa tarttuvalta taulua. Penski. On päässyt Penski tosi pahaksi. Ei anta hirveänä, vaikka on kyllä niitä käyttänyt niinku salaavaa ja sitten on ollut monenlaisia niinku voimakkaasti emäksisiä voiteita suositeltiin siihen, mutta en mä tiedä sitä toisaalta. Mä oon hakannut sitä vasaralla aina yleensä illalla. Mä oon murtunut monta luuta nyt sitten sen takia, mutta Overseer. jos se Penski vähän hellittää. Onko tuo raskaana? Ei semmoista saa kysyä ihmistä. Take time to look around. You'll have the full run of the Moro, place. minä en aio kysyä sulta, onko se Hello, raskaana. overseer? Mulla on ihan muita Have it kysymyksiä. already. You should stop by the classroom. Katie would love to have you speak to her students. Ihan sama kuinka tahdikkaasti puhuu, niin tuollaiset ihmiset on niinku just niin olevina parempi. Ei vaan. En minä tiedä mikä... Onko täällä yö vai päivä vai mikä Dr. täällä? Forsyth is asking to see you. When you have a moment. Dr. Forsyth. Ain't that the truth? Eikö mä käyty semmosella jo? Oliko sillä jotain tutkimuksia viimeksi? Ainakin mä muistan missä se asuu. I hope I'm not being presumptuous, but I'd like to ask you a favor. Would you mind donating some medical samples, even just a blood sample? Anteeksi vaan. Am I for some caps? All right. The overseer did give me a few caps for this. Et sitten suoraan tarjonnut niitä. Uskomaton muokas. Tuolta maksaa sulle tuplaa. I suppose I can use the rest of my allotment. I can give you 100 caps. No mitä, sulle annettiin 100 maksaa ja sitten sä aikoit pitää sitä puolet itsellä, tai koko rahaa itsellä. Ei. You'll have to do better than that to Eikä. get your pound of flesh. You drive a hard bargain. I can give you 100. Oikeesti sille annettiin joku 700. Just have a seat and I'll draw some blood. Uskon, että se on kusitu. Sit there. Tähän.
Eikö se ole tuoli kuin tuoli? Only take a sec. Mä oon puvun läpi, kun nää ajat sen. Ei ole ihan samalla tasolla kuin Cyberpunk 2077. Now, I need Jos to get olette nähnyt sitä alusta sen pätkän, kun se menee sinne kirvesmiesklinikalle ekaan kerran se vee ja ottaa siihen kätteeseen. Kyberpunk. No. Kyllähän tosta selvä sai, mitä se teki. Antako sen rahaa? Mitä se teki? Mitä täällä tutkitaan oikein? Onko tämä joku niinku Breaking Bad-tyyppinen skenaario? Veripussi lämpimässä ei kyllä vaikuta niinku ammattitaitoiselta toiminnalta. Tämä on varmaan jonkinlainen valeenlääkäri kuitenkin. Tuosta ei täällä varmaan oikeita lääkäreitä ennen ollut. Sitten 30 vuoteen, kun varmaan kaikki lääkikset on palannut tuhkaksi. Joku vaan niinku alkaa lääkäriksi, joka jolla on esimerkiksi harja kaapissa. Puhas harja. Puhas. Jos voisi alleviivata soundboardilla, niin sanoisin, että alleviivata puhas. Eikä me mukaan käyty täällä aikaisemmin. Me on käyty, mutta miksi me ei oltu käyty siellä parturissa? Mä en muista, että tämmönen oli jollain naama. I'm Rachel. I assist Dr. Se käyttäytyi niin kuin me olisi käyty ikinä tähän. Are you sick or injured? Do you get a lot of patients in the vault? No. The people of this vault are surprisingly healthy. If that's all, I have work to do. Sanotaan näin, että niin huolimaton nainen. Ai se. Aika leikkiä se. Mikä nää? Oh, you're that new traveler. You must have had so many adventures Kati. out in the Commonwealth. I've had a few interesting moments. Kato Stop being tätä. so modest. My kids would love to hear about anything you've Mulla done. on koira, jolla on kahva selässä ja mä katon maailmaa tämmöstä niinku etuselleikön läpi. What types of stories are you looking Oletko for? väkivaltaa vai I'm vai sure they'll have lots puukutuksia? of questions though. Come on. Thank you so much. Kyllä lapsethan haluaa väkivaltaa. Niin kuin mikä oli väkivalta sillä elokuvalla, mikä kahtoi lapsena, niin veikkaa, että oli jo enemmän kuin väkivalta. Horatio. After living in the vault, Kattokaa niinku tuo päätä, minkä muotoinen se on. Miksi tässä pelissä, niinku, no niin, no, petestä on peli. if the overseer hadn't let me stay here, I probably wouldn't be alive today. Ehkä tää ei ottaisi semmoista kromosomidiversiteettiä tehdä. Nykyään peleissä pitää alkaa. Raskas on kantaa. Kädet uupuneet. Raskaampi vain. Hellys, jota ei voi selittää. Eikä täällä joku jossain vaiheessa jotain osta. Sillä välin meillä on parempi panna meidän karismaattisimmat asiat päälle. Joka ei kyllä käy kostumaan vaan rätiskyllä. Esimerkiksi. No tuolta. Näitä voimaharraskaa asioita sinänsä, ei kyllä ole mitään varmaan syytä kantaa, ainakaan mitään B-luokkaa. Meillä ei varmaan mitään F, mä en tiennyt edes, että kirja menee niin pitkälle. No mitä hittoa? Se harjako painaa noin paljon. Uskomatonta toi. Oh. Sori Ertrus. Uhata tätä Assella. Luulin, että mulla on puukku käsi. Mä noin, mulle käy oikein siellä. Katie Finn is the teacher here in 84. Miksi tää on niinku pistoolikin ja sitä? Onko täällä paljonkin niinku pistoolille käyttää tämmösen eristetyn holovi, missä on 20 asukasta, niin ja mä oon vartijana täällä. Tarvitsetko sä oikeesti pistooli? Kuinka monesti sä oot ampunut täällä
Niin pitää toimia. Ihmiset paremmin tottelee, kun aseet keessä täällä ja panssarit päällä. You're still here? Holt? So, you're the new gal. You're still here. Let someone into the vault. How long do you plan on sticking around? Long enough to have a good look around. Well, hopefully that means not long. We can take care of ourselves. Kasvataan sehän hiukset ja tuu sitten We don't puhuu. need to be letting in every stray traveler that comes our way. Kyllä puhuis tuolla hiuksilla mitään. Mulla on mielestä enemmän hiuksia. Hey, I have a perfectly Miksi tuo noin likainen? who refuses to be of any use. Whoa! A real live Commonwealth person. You dress funny. hey pal. Excuse me, ma'am. Have you seen my cat? Hey pal. How much would you pay to get him back? You can have my teddy bear. I've kind of outgrown him anyway. I'll find him for you. Left the vault? Oh, please bring him back. If your cat's out in the Commonwealth, he's probably dead. Lapsille kannattaa olla rehellinen. It's not true. Now are you going to help me or not? Hey, I'll find Ei se tarkoita, että mä löydän sitä sulle. His name is Ashes. He's the sweetest. Juttu on vaan se, että mä tiedän paljon enemmän paikkoja, missä on kuolleita kissoja kuin eläviä. Joten mä aion ensin katsoa sitä kuolleita kissoja joukosta, jos sopii. Ja se tarkoittaa, että se välttämättä on siellä. Voisi olla syötykin tai räjähtä. Niin on cool. Excuse me, Dr. Pensky. Tälläkö se Penske on? Onhan sillä vielä molemmat jalat ja kaikki. Aaron, don't start with me. Hirveästi kaikkia ääniä kuuluu. Vance is in a bottomless pit when it comes to food. Niin kuin vastus kerrasta. No niin, missä ne on ne lapset? Ei vissiin hirveänä kiinnosta meidän tarina. This will be a rare day indeed. Just hope the kids behave. Eihän tajuta, että täällä on ketään, vai onko tää joku juttu, että tää on joku niinku, että se näkee lapsia, ehkä se näkee kuolleita ihmisiä. Paremmin perään tässä laittaa ei irroteta katsetta siitä. Atri. Nyt se ketjus. Aamusella. Taas on rikki sähköhellä. En voi kahviakaan keittää eikä puuroakaan keittää. Excuse me. Kiki kaljuuni peittää. Don't you go on thinking you're so clever. You must be that new traveler Gwen let in. It's all Niin sä oot varmaan se mummo, jonka käsi pystyy menee kiinteän materiaalilla. Who's Gwen? Oh, Gwen's the overseer. But I could never get used to calling her that. I've known that girl since she was in diapers. Mitä, onko sä siis lapsesta asti kuuttunut sitä overseeriksi? You let me know. Our menu isn't quite as Yllättävää. exotic as the... Do you run this place by yourself? Heavens no, I'd be a wreck. Is it hard work feeding everyone here? It used to be easier. Back when I was young. Rumpiin tullit. Well, my mother taught me some recipes that had... Ukrainan sotaa ja Well, I korona. you could find them Ja tietenkin se, että Since we started, ydisota tuhosi maailman. we managed well enough, but Niiden yhteisvaikutus. Siitä on nykyään kalli. Let's see what you got. Katsotaan, onko sille jotain niinku pieniä jyrsiä, tai jos se on vaikka se kissa. Ei oo. Mä etsin, jos se on täällä vaan semmonen juttu, että ne sanoo lapsille aina, että joo se sun kissa karkasi tätä halavista, mutta sen takia niille ei ikinä lopu lihaa täällä. 40 years of marriage. What is it we're needing now? Half your blessings are still alive. Come again? What do you mean? Well, Gwenny... Oops. I mean, Gwenny. the overseer never lets anyone in unless we need something. I figured someone put in a request with her if we got a new face in the vault. Lord knows we could use... Eikö mä vaan tuli, ei multa kukaan kyllä kysynyt mitään. I'm afraid that information's classified, sir. If I told you, I'd have to kill you. Ja saatan siltikin. ei, vitsi. Ei. Mä osaan pokottaa kyllä niin, ettei siihen kuole. Some blame the overseer, but it ain't Gwenny's fault. What's going on?
Why are people so overworked? Kaikki vaan ruuvaa The päivät. same place for 200 until the overseer opened the vault to the traders. We were just slapping on one band-aid after the next. Now we're just scrambling to keep old lady. Scramble. She's a nice girl. She's just a terrible leader. You don't know the half of it, lady. Don't be so quick to. Well, I best be getting. Se on 62-vuotias. Hamsteri on joskus. Tämä on ainakin joku overcooked. Vitsi. No tämä se penskeli. On. Strings are doing well. Onko se parturi näyttäkää sitten nahkaparturi? Pro. Hello, Horatio. Ai se tämä se parturi, jolla on tämä niinku puikulan muuta. Selittää paljon. Se on varmaan hyvä niin semmoinen kolmilottainen hahmotus, kun tuon kallon murvuoksi. That'd be great. Ota sitten nämä lasit ja hattu pois, jos kehtäät, niin saa paremmin leikata. Pitää antaa hyviä vinkkejä kuitenkin. Ollut ennenkin parturissa. Kattokaa nyt. Soki possliina. Aina unohtaa miltä se näyttää ilman mitään niinku päähineitä ja muuta krumeilua. Style ja color. Se ei kyllä tainnut olla oikeasti semmoista niinku järkevää punaista. Ei se haittaa. Se on ihan niinku. No, tiedä. Mutta ennen kaikkea, niin onkohan täällä jotain semmosia tyylejä, mitä ei ole se Diamond Cityssä ollenkaan. Elegant. Ehkä on ihan. Let's see. Tää on aika paljon lähellä. Ehkä tämä on aika lähellä sitä niinku alkuperäistä Elden Ring lookia. Otsahiukset voi olla vähän semmoinen, ei voi olla tässä niin. Se vähän niinku kerjää ongelmia. Tuo on aika tyypillinen hyvä. En tiedä miten se niinku hatun alta näkyy kyllä vai eikö se näy. Saattaa. Summa kumulaa, anteeksi nyt mitä. Näitä on niin monta, näitä on ainakin 20 tai enemmän. Bethesdalla on niin paljon resursseja. Ai niin, olihan sillä tuo sivukali. Ellei jopa ihan alussa. Nyt kun tarkemmin mietin. Lehditään. No. Okay. When did the Wednesday. Otetaanpa nyt se tuo hyvä. Ei se itsessään ole hyvän näköinen. Se on sitten kun laitetaan siihen. Kattokaa. Ei tää ole ihan hirveän näköinen. Itse leikkasit sen saatana justiinsa, mutta mä oon samaa mieltä joten. Uskomaton hito. Leikkaa ensinpäin persettä nuo hiukset ja sitten sanoo, että hei on, sulla on kyllä ihan satanan hirveät hiukset. Haluatko, että meidän leikkaa? Mä voin tehdä niille jotakin. Niin voisit, joo. Se oli. Ei tämä näytä yhtä sen paremmin. Ei mitään polkatukkaa. Ollaanko tässä nyt niinku toisen luokan maatilotunnilla vai mitä hei? Ei siitäkään tuohon volatioikaan. Ehkä meillä olikin ihan hyvät hiukset. Et se kyllä oo pitkiä hiukset sinänsä. Oliko se oikeesti tämä, mikä mä näin? Ei kai. Oliko se? No kaikki ihan samannäköisiä sitten sieltä atualta. Laitetaan vaan hiukset kiinni. Ei olla hienoja sitten. Ollaan olemaan. Pyssyy pois suusta. You've been outside of the vault? Quincy, born and raised. Imagine her. No, ilman kun se on nähnytkin erilaisia hiuksia. But enough about me. Not interested. Have it your way.
Olisi voinut kyllä Quincystä puhua, mehän vapautettiin se. Siellä oli ne kunnarit siellä. Olto. Joka oli kalvis ja hoppu. Keep walking, outsider. Just because you wear a vault suit doesn't mean you're one of us. Tämä on valttipuku. Tämä on mekko. Hei, kauppa on auki. Vihko auki. Sitten heillä on paikka. Looking for something? I have more stuff than I know what to do with. Let's see what you got. Toivottavasti sulla on korko. Ei hirveästi. No. Katsotaan, kyllä me jotakin siltä voidaan vaihossa ottaa. Kotoisia, eikä niitä aina ei tarvitse. 50. On. Aika hyvin on. Pistooli on. Oispa tällainen erikoisammuksia vai ei? Se mä ottais sieltä vähän näitä tämmöisiä kalliita, koska ne on hyvä valuutta. Hyvä investointi. Sitten mä voin myös sille raskasta paskaa. Käy luuta koko ajan. Just tämmöisiä, just näitä. Kaikkea hämmentävää ja autoa, mitä on kerätty. Ei tommoset nämä. Ei me tommosia, nehän on muinaismuisto. Eikä tuommoisia kanssa. Luka Punch Recipestä saa 144, sitten saa 144 000. Se on niinku maailmanlaajuinen salaisuus. Eikä ollut lähelläkään noin paljon mitään, mitä se voi mennä vaihtaa. Onko siellä lääkkeitä? Köyhä. Pakko olla niin köyhä. Ihmiset vihaa eniten sitä, mitä niiden. No? Annetaanpa hänen olla. Sitten. Tuokin se kallis. Hi, Calvin. Sorry, new gal. Not a lot of time to talk right now. Pitikö mulla näitä fuusio-ytimiä nyt johonkin viiä vai? Not even just for a moment. A moment? Well, I suppose. You guys have been living here over 200. In decline? You must be one of those politically correct types. Old 81 here, she's a straight up wreck. Pretty solid for a while, easy enough to ei sitten niinku edes käynyt kahtomaan. Damn, she got fight. Been going through tools like they were going out of styles. How much are you paying? I'd say 15 caps per tool. Overseer won't let me go higher. I'll take as many as you... Sure. You got yourself... Mä kyllä just menen vasaralla tonne kauppaan. One less thing to bug the overseer about. Anyway, here... Sorry I can't talk. Se on ostaa meiltä työkaluja. Tässähän meillä on sotipari. Eihän me saa tässä kääntyä ympäri. Ei se overseeri... Puhuukohan se päivälläkään mitään? Jos ei se ole nukkumassa, niin se vähän tajuaa, mitä ympärillä tapahtuu. Eikä tällaisia ropposia. Haluaisitko sä nyt jotain ytimiä tai jotain? Jotakinhan nämä oli tällä vailla. Ja meillä on kaikki. Löytää avainhenkilö. Henkilö, jolla ei mennä sinne. Ihmiset sokkeloita on vaikka. Sokkelut. Joko se koulu on alkanut. No niin. Kuulkaahan Penika. Ehdottomasti. Saako puhua mistään niinku fistaamisesta tai ATM:stä tai onko teillä niinku ollut? Millä luokalla teillä tullut? I'd be glad to. Wonderful. The kids are so excited. Children, listen Tästä up. tulee We have a guest today who is going to tell us stories about the Commonwealth. Did you ever fight a Deathclaw? Kamera kulumaan. And again, it just works. How do you know about Deathclaws? Deathclaw. Gran heard something about Kurkkulaulajan poika.
I did. With nothing Puukolla. more than a pistol and 3 bullets. Really? Liioitellaan vähän. Raiders surrounded the museum where my friend Preston was holed up. I had to kill them all with my bare hands. Ai niin, ei pitänyt olla liian väkivalta. Bare hands? Really? Mä vaan noiden kurkkuja tuijottaminen se on. This story isn't too scary, is it? We're not babies. What happened next? Preston was so scared, I had to finish off the rest of the raiders myself. Just a pool cue. No way. Just a pool cue? Se oli puukko enemmänkin, mutta... Has the vault ever had problems with raiders? They don't bother us. They can't get in if we don't want them to. When the Deathclaw crawled out, I grabbed one of the raiders' pistols, but it only had 3 bullets. I would have run away. No niin, ja se olisi ollut hyvä ratkaisu. 1 shot in each eye and 1 in the forehead took care of that Deathclaw. Wow. Perusummi. Must be a good shot. Thank you so much for that story. Children, say thank you. Niinkin voisi sanoa. And we have a thank you gift for you. Oho, naam. Here. Mitä? Anna arvinen melee attak. Kiitos lapset, te ette tajuakaan. Me kerätään kaikkia maailmanlopun jälkeisiä sarjoja. Niin, ei ne varmaan tiedä mikä on maailmanloppu, kun ei niillä ole maailma ikinä alkanutkaan. Tämä on ollut niiden maailma aina. Tai niillä ei ole sinänsä. Tavallaan niillä ei ollutkaan maailmaa. Niin. Mitä loppuu? Reaktori. Pitikö tähän nyt koskettaa jotain? Eikö täällä olisi joku karismaattinen ongelma meillä, että täällä olisi joku misti tai jotain? Ehkä mä ei jostain syystä vaan keritty puhua. En muista mitä tapahtui. Ehkä me vaan löydettiin tuo kivääri sitä kaupasta ja meillä oli kiire kokkeeleista. Ei kuulosta kyllä meiltä. Does he help out with any of the work? If memory serves, the last bit of work he performed was when Mr. He was also quite vocal about his distaste for the job. Supply room. All rusty. Is it a little crowded in here, or is it just me? Anteeksi vaan. Hey, outsider. Do me a favor. If my good-for-nothing brother asks No you niin. for a jet, tell him to buzz off. Who's your brother? His name's Bobby. Is my poor excuse for Kai sä a tämä jealousy. näköiselle You tyypille get an idea kerrot of what kaikki. he looks like. Look, he's a junkie, but he's getting careless. If he gets Onko se caught, identtinen he'll kaksonen vai and as much as I'd like to leave this canned paradise, vai it's tuota? not how I want to go. Vääränlainen. If he's addicted, you should try to help him get clean. I think I haven't tried. I locked him in his room for a week. Eikä me voi ostaa sille sitä addiktolia. Meillä varmaan Now on I tässä. admit, I've got my own share of the blame here. Bobby gets his chems from me, and I keep him on a Anteeksi mitä? But not anymore. I'm cutting off his useless ass. Itse diilaa huumeita ja sitten valittaa toinen käyttää huumeita. Mutta nää ihan hullu. Feed his habit. He's my brother, and he's overworked. I give him a little jet, and he perks up. He seems happy. I feel better. Niin. Lirpakkaansa vaan vähän. It's another story. He wants to put me at risk. He gets cut off. Pikkusen metukka. Good. That's the first. Should have done it a long time ago. Right? Hey, Tina. Maybe after this, Bobby will finally listen to me, and we'll both get the hell out of here. No niin. Hey, the outsider. You lost? No trading going on down here. Kiinnostaako jetti? Where am I? Generator room, can't you tell? Most of the trading's done in the atrium. I can tell you how to get back if you want. Oh, and Eiköhän minä if itse. you got any jet on you, I may be willing to take it off your hands. Ei muuten sattuuko piriä ole. Tahna piriä jos olisi. I'm not a dealer. I don't sell drugs. Hey, forget I asked. Sulle. Seriously. And if you could keep this little conversation under wraps, I'd appreciate it. Just don't let Tina know. I never should have gotten him started on Sä et varmaan kuullut tuota. Tina. Don't forget what I said. If he gets me in trouble, he'll never... Metri päässä seisoo. Hei, älä sitä kerro sille. Ei, kovin räätetty musiikki.
Aivan höpöjätkä. Ei edes sanoa mitään. LOL tarkoittaa Lands of Lore meillä. Hey, all rusty. Tiesitkö näitä tällainen Nistingers homma? Oliko tässä nyt joku juonikin vai oliko se idea, että mun pitää myydä tuolle äijälle niitä huumeita? Entä jos mä vaan niinku puotan maahan, että mä en oo myynyt sitä, kun eikö se sano, että lupaat, että myy sitä? Eikö se sano, että elä alla? En mä tiedä, mitä se sanoo. Won't be able to hack this. Täällä pitäisi tuoda se robotti. Nobody got gained into Overseer Olivet's terminal. Olivet. Overseer Olivet. Onko se Gwen? Eikö mikä se on? Totta kai me halutaan tietää, miksi se on täällä kellarissa. Mutta meillä pitäisi olla Robocop tai joku, millä on moduuli. Osaako se dokumentti avata? Go check that out. Koko... Ei se itkee vaan. En minä oo, kun mulla ei peukaloita eikä muuta sormia. No. Kuka ei täydellinen? No onkohan täällä nyt sitten jotain, mitä me vielä voidaan tehdä vai ei? Minusta tämä on kuitenkin yksi paikka kanssa, mikä meillä on jäänyt niin kesken. Ja niin selvästi onkin, kun mulla kohtelee meitä niin kuin, että uusia. En mä kaikille tietenkin puhuttu, mutta en mä varmasti kaikille kyllä halua puhua. Eikä kaikkia huoneita haista. Jostain johonkin löytyy avainta jotain. Jättiä ei pitänyt antaa olla kyllä. Liimaa saa haastaa. Varmaan niin, että saa unta paremmin, niin tuossa joku ei ole vähän liimaa. Hyvä yksityis. Resident Evil, I presume. Jaa, mutta se kuultaa alkaa ystävä työt olla aika istahtaa kieletylle jakkaralle ja pohtimaan sitä, että mitä tulevaisuus tuo eli ei tullessa. Tässä maailman lopun ja pelin jälkeinen aika etenee. Jännittäviä aikoja. Ota kantaa. Kannattaako tästä vielä hieroa? Kyllä me jatketaan vielä hetken aikaa. Jos et ole ottanut kantaa, niin ota ihmeessä. Siirrytäänkö seuraavaksi New Vegasiin vai Cyberpunkiin vai Warhammer Mechanikukseen? Ei vaan Rogue Traderiin, vaikka molempiin niihin. Joku roolipeli tämän roolipelin tilalle. Soki Posliino tai muun Posliino seikkailut ehkä jatkuu. Elden Ring on yksi vaihtoehto, mutta se on vähän tietenkin eri. No, en nyt höpötä enempää, että ehdit kirjoittaa se kommentti ja painaa peukaloa. Jos kun katsot ensi kerralla, jää näkemiin.